tämän päivän reissu sitten onkin Kaipolan lintutorni. Katsellaan, että näkyisikö täällä minkäänlaista elämää. Että kipuillaan tuonne torniin ja katsellaan sitten lisää. Hei. Nyt äkkäsin ton toisenkin vasta tuosta. Noita vesilintuja, mitkä ui, niin mä en paljon silmään erota. Eipä siellä mitään suurta linturyntäystä ollut, mutta pari harmaa haikaraa. Taisi olla 3 isokoskeloa. Ainakin pari sinisorsaa ja olisiko ollut telkkäpari. Tuolla taustalla hämöttää Kaipola hyppyrimäki. Isot kasat on puutavaraa tuolla Kaipolan tehtaan alueella. On täällä lintuja ollut, kun on paljon höyheniä täällä pohjukassa. Siinä on ihan kohtuullisen kokoinen hauki mennyt kaupaksi. Oliko toi punatukka? Kyllä se oli. Nähtiinhän niitä viimein niitä joutsenia täälläkin. Aika läheltäkin, että 4 kappaletta tuohon tuli. Mutta tämmönen paikka oli tää Kaipolan lintutorni ja me taas etsitään uusia paikkoja ja lähdetään jatkaa matkaa. Ollaan Kaipolan Pitkävuoren hyppyrimäen juurella. 96 on vissiin täällä viimeksi hypätty ja silloin Toni Nieminen 111 metriä ja joku toinenkin Nieminen hyppäsi tästä mäestä. Tää ei ole enää käytössä ja ei tuonne näkötorniinkaan pääse kiipeilemään. Ja toi vauhtimäki, josta sitten lähdetään sinne alastulon rinteeseen. Tästä maan päältä ei oikeastaan nää juurikaan mitään, niin lähdetään nousee tuonne ylöspäin, niin nähdään ehkä vähän paremmin. Etsii seuraavaa seikkailua tai paikkaa. Ollaan vuoren päällä, Himosvuoren päällä.
keskellä tai oikeastaan laskettelurinteen yläreunassa tämmöisellä nurmialueella täällä. Tai mitä nyt heinikkoa liian onkaan. Päätettiin sitten tähän tulla kahville. Mutta nämä maisemat, mitä tästä avautuu, niin nämähän on aivan mahtavat. Varsinkin kun tästä on nämä puut hakattu, niin täällä näkeekin jotain. Sadetta näkyy kauempana ja maalaismaisemaa ja aika paljon mökkejä rakennettu tuonne. Tämähän on hyvinkin suosittu talvikohde. Nyt tää on aika hiljaista. Vielä. Nyt sitten pistetään vähän höpinää töppäseen. Saattaa tuo sade tulla vähän kesken evästauon. Rypsii jo vähän, mutta ei mitään. Eipä se pieni mitään. Vähän rypsii. Katsotaan. Alkaa ole kahvit kohta juotu ja toi näköalakin tuosta himmenee, niin me tästä pakataan kamat ja nostellaan kytkintä ja siirrytään taas toisaalle. Katsellaan, mitä seuraavaksi keksitään. Tällä kertaa ollaankin Isojärven kansallispuistossa. Me loma alkaa olla vähän loppusuoralla ja tää on viimeinen reissupäivä tässä, kun käytiin Evolla Jämsässä ja nyt paluumatkalla tähän Isojärvelle, niin me lähdetään tuonne Kannuslahteen keittelee kahvit ja paistellaan makkarat. Täällähän on monta leiriytymispistettä, mutta lähtöpaikka on tuossa Heretyllä ja tuossahan on toi Heretyn vanha savottakämppä, 1947 rakennettu kämppä ja siinä toimii kahvila ilmeisesti joskus majoitustakin. Sitten siinä pihapiirissä niin siinä on käpykaristamo ja puuliiteri. Ja sauna. Ja myös vessa. Täällä on kuiva käymänä ulkovessa. Ussi. Ja saunan nurkalta lähtee aika monta reittiä, että voi valita siinä. Kuorelahti on ensimmäinen laavu tuolla reitillä. Mutta me ollaan tosiaan tuohon Kannuslahteen matkaan. Joo. Tuossa on sulle makkara. Onks tätä jo? Se on pyyttoniksi vedetty. Okay. Pyyttonoitu. Pyyttonoitu makkara. Tää on hieno lahti tää Kannuslahti. Me ollaan tämmöis pienessä niemessä. Ja niemessä tuossa on ihan upea kotakin, mutta nyt kun ei täällä ole vesisadetta, niin päätettiin olla tähän ulkona. Ulkona perustulipaikalla. Aika kauas on laitettu nämä penkit, ettei mennä ylettyä tuohon. Mut hieno on ilma. Oh. Pelättiin pahempaakin sadetta ja valittiin tää paikka sen takia, että tuossa on just toi
suojainen kota, että jos nyt sit sataa kaatamalla, niin ei pala puut sitäkään vähän. Mut joo, mitäs kaikkea me täällä on nähtykään? Tällä reissulla. Niin, tällä reissulla. Evoltahan me lähdettiin. Evolta lähdettiin ja käytiin Rotkojärvellä ja Juveninkoskella ja tiistaina käytiin Oravivuorella ja Pororotissa. Keskiviikkona käytiin vielä Kaipolan lintutornilla ja löydettiin se vanha, tai sitten on vaikea löytää, Hyppyrimäki. Ja missä vielä käytiin? Käytiin Himoksen huipulla kahvilla. Himosvuoren huipulla. Nyt muuten rupesi vähän vettäkin tulla. Eipä se enää tässä vaiheessa haittaa. Okei, sadettakin ton tossa, jos haluaa laittaa. Joo, mutta siinä me paistellaan ne makkarat, vedetään nuo kahvit ja eväät. Lähdetään niinku pikkuhiljaa sitä eleen kotia kohden ja katsotaan mitä siellä sitten tehdään, mutta tämmönen loma ja kiitos kun jaksoit katsella näitä meidän videoita tältä lomalta ja palataan sitten seuraavalla kerralla jossain muualla. Moi moi! Moi moi!